Kesä on ollut meille suomalaisille aina odotettu vuoden aika. Nykyään kuitenkin aktiviteetit ovat erilaisia kuin monta vuotta sitten. Lavatanssit ovat vaihtuneet festareihin ja usein kaikki päätyy myös someen. Seuraavaksi syvennymmekin siihen, miten eri sukupolvien aikana kesäviettotavat ovat muuttuneet. Olen syntynyt Mäntsälässä Sälinkäällä järven rannalla. Kesässä oli se luonto heinäpelolla sai auttaa lapsena. Vieläkin tulee se tuoksu, heinän tuoksu mieleen. Siihen aikaan ei ollut vielä noita festareita. Just kävin Blockfesteillä, käynyt tosi paljon muutenkin kuuntelemassa live-musiikkia, kaikkia näitä suurimpia räppiskelen nimiä. Ei silloin oli kato nämä lavatanssit ja siinä oli festaria kerrakseen. Ei silloin mitään festaria ollut kuullutkaan. Kaikki nuoret kävi tansseissa. Eihän ne nuoret siltä paljon enää missään lavatansseissa, kun seuratalo varmaan käytä. Käytiin paljon uimassa. Se oli kesäkohokohta sitten. Varmasti se vapaus verrattuna ennen vanhaa aikaa, niin on varmasti enemmän vapautta nuorilla. On, siis ollaan menty niin kuin huomattavasti vapaampaa puoleen. Ehkä oltiin vähän niin kuin kriittisiä sen pukeutumisen kanssa. Ei ollut mitään napapaitoja meillä. Mä olin esimerkiksi siellä festareilla ihan vesirajahameessa ja jossain topissa, että niin kuin olisi ennen vanhaan katsottu aika pahalla sitä. Mulla oli semmonen teepaita, missä luki tässä I'm ready. Mun piti niinku sitä teepaita-tekstiäkin tällä lailla niinku piilotella. Tänä päivänä kukaan reagoisi tommoseen yhtään mitään. Kyllä kaikilla on puhelin kädessä. Ennen vanhaahan se oli, että sillä vaan soitettiin tai sitten siihen vastattiin. Että Siellä Suomessa varmaan menee kaikista eniten aikaa just kaikki Instagramit ja TikTokit ja sitä helposti kertyy viikkoa aika paljon sitä ruutuaikaa. Harvoin kukaan pystyy olla silleen niin kuin oikeasti paneutua siihen hetkeen, että sitten on koko ajan aina katsoa jotain niin kuin selaa. ihmiset oli enemmän keskenään. Somejutut ja näin, niin kyllä ne on niinku ottaneet enemmän valtaa. Monille nuorille kesään liittyy myös FOMO, eli Fear of Missing Out. Se tarkoittaa sitä, että pelkää jäävänsä paitsi, jos ei ole mukana kaikessa, missä muutkin. Some tekee tunteen usein vielä vahvemmaksi. Tuntuu, että mun pitää itse todistella, että mä oon tehnyt kesällä paljon kaikkea. Tulee sellainen olo, että jään paitsi vaikka festareista, että en ole päässyt paikalle. Tulee just semmoinen fiilis, että itse et kun ei päässyt mukaan. Ja sitten kun koko ajan vertaa omaa kesää toisten nuorten kesään. No ehkä se puhelinkin on silleen, vaikka siinä on negatiivisia juttuja, niin kyllä mä silti tykkään, että mä pystyn vaikka valokuvata kaikki hienoja hetkiä tosi nopeasti. En olisi pitänyt tällä mustavalko filmikameralla ja kaikilla ei varmaan ole edes sellaista ollut. Instagram on mulle semmoinen, että mä en tykkää hirveästi postata sinne. Puhelin on välttämätön pahe, mutta siihen ei saa jäädä riippuvaiseksi. Kulutus on siis nykypäivänä huomattavasti suurempaa. Aktiviteetit on tosi kalliit nykyään. Holtittomuus siinä rahassa ja ei osata tehdä semmosia niinku just ilmaisia asioita, mennä just uimaan ja tämmöistä. Et se oli niinku justiin se, että kaikki rahat niinku piti säästää vähän. Kyllä mä tykkään festareista, mutta ne on aina tosi kalliita, niin sitten vähän katon silleen, että mihin on varaa ja mihin ei. Festarihinnat nousee koko ajan. On myös vaikea saada töitä, että sit olisi sitä rahaa. Kesätöiden saaminen ei ole itsestäänselvyys. Samalla kaikki maksaa enemmän kuin ennen ja paine olla menoissa mukana on kova. Se tekee monille kesästä helposti myös taloudellisen stressin aikaa. Kyllä mäkin jouduin hakemaan johonkin 20 paikkaan, niin kuin toi mun työpaikka tärppäs. Oon ollut kesätöissä, mutta mitä mä oon itse töitä nyt hakenut, niin se on kyllä aika hankalaa. Että kyllä se tuntuu vaikeammalta. Ja ennen vanhaa oli paljon helpompi silleen, sä vaan kävelit johonkin firmaan tai johonkin naapurilla, että voiko me tulla töihin. Se oli vaan semmoista, että naapurit tai sitten tuttavat kysy. Aika paljon niinku
Varmaan käytettiin sitten erilaisia suhteita ja tuttavuuksia. Tosi uskon, että kesätyöt on ollut ennen vanhaa niin kuin huomattavasti fyysisempiä kuin nykyään. Että harvempi nuori tuolla missään pellolla paiskii töitä. Mun mummo esimerkiksi on ihan varmasti tehnyt maatilatöitä silloin paljon. Heinäpellolla piti olla. Vetet piti kantaa kaikki sisälle, ei tullut vettä. Ja vetet uloskin tietysti ja kaikki tällaiset näin, että se oli alakerrasta. Naisilla kuului ne naisten työt ja navettatyöt. Heinätyöt. Sinne me jouduttiin. No eihän se kivaa tietenkään sillä tavalla ollut. Olihan se työtä. Myös palkatkin on huomattavasti parempia nuorilla, kun vertaisi vaikka markka-aikaan. 20 penniä se oli siihen aikaan niin päivä. Kuukausipalkka oli 150 markkaa. Et mä tykkäsin, että se oli hyvä palkka. Mä maksoin siitä vielä kotiin. Silloin ei kyllä käyty ulkomailla ollenkaan. Että me ei niin kuin esimerkiksi perheenä koskaan käyty, että ne oli ensinnäkin ulkomaanmatkat oli niin paljon kalliimpia silloin, mitä nyt ajattelen, että mitä ne tänä päivänä. Mekin oltiin just kesällä kaveriporukalla Kroatiassa ja vähintään kerran vuoteen me ollaan perheen kanssa reissattu. Perheen kanssa käytiin Lapissa. Saanalle kiivettiin ja Jäämeren rannalla käytiin Altassa ja tuttavien ja sukulaisten kesämökillä. Mentiin aina tonne Hämeeseen. Meillä oli semmoinen sukumökki siellä. Käyn mökillä. Sitten sinne yleensä kokoontuu niin kuin koko suku. Ja Kaikki tämmöinen grillaaminen ja saunominen, ne niin kuin edustaa mulle ehkä sitä suomalaista kesää parhaimmillaan. Telttailu ja luonnosliikkuminen. No juhannusta vietetään ihan varmasti kaikkialla. juhannus on varmaan ainoa semmoinen. Saattaa olla jotain vaikka grillijuhlia. Se on aika yleinen semmoinen. Kesään kuuluu ehdottomasti grillimakkara ja sinappi, kalat, kaikki savustetut kalat, salaatit. Tykkään kaikesta tommoista freshistä, niin just joku salaatti. Herkuista just joku jäätelö. Kyllä grillaus ehdottomasti kaikki kanavartat ja mansikat ja mustikat Suomessa varsinkin. Ja tykätään tilata ruokaa just kotiinkin Voltin kautta esimerkiksi. Ulkona käydään paljon just vaikka sushilla tai mäkkärissä. Silloinhan ei ollut kyllä mitään mäkkäreitä eikä näitä tämmöisiä. Ranskalaiset perunatkin oli ihan ylellisyysruoka. Enimmäkseen niin kuin kotiruokaa. No aika paljon syön ulkona, että kotona sitten ei niin paljon tee sitä safkaa. Tykätään liikkua just enemmän ulkona. Haluaa käydä kavereiden kanssa terassilla. Käytiin me sitten joskus jossain pubeissa ja siellä tanssittiin. Monet asiat ovat muuttuneet, mutta kesä yhdistää suomalaisia yhä. Juhannusperinteet, mökkeily, yhdessä syöty kesäruoka ja luonnonläheisyys. Kesä merkitsee meille edelleen enemmän kuin pelkkää vuoden aikaa. Erilaiset ajat, mutta ei se mitenkään parempaa ollut. Et sitä aina kyllä monta kuukautta odottaa. Että Se oikeastaan, että luonto puhkee kukka. Kaikki nauttii ehdottomasti siitä parista kuukaudesta lämpöä, mitä me saadaan. Ja miten kauniissa kukoistuksessa esimerkiksi Suomen luonto on silloin. Ja on ehkä sellaista toivoa ja uskoa elämään paljon enemmän kesällä. Että se on kyllä ihmisen parasta aikaa.